Eduskunnan syysistuntokausi alkaa pian ja niin käynnistyy myös asiakysymyksen uusi kausi. Ensimmäisessä jaksossa vieraana on työministeri Arto Satonen. Arto Satonen, tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia. Tämä kesä on ollut aika vauhdikas politiikan saralla ja tuskin vauhti tästä hiljenee, kun eduskunnan istunnot alkaa pian, niin millä mielin nyt sitten syksyä kohti? Oikein hyvillä mielillä, että nyt on hallituksen tiedonanto ensimmäisenä käsittelyssä ja sitten sitä alkaa tietysti jo budjetti ja tulla uuden hallituksen ensimmäisiä lakiesityksiä. Ja kun itse olen ollut kansanedustajana 20 vuotta, niin täytyy sanoa, että kyllähän se eduskunta on sen suomalaisen poliittisen keskustelun ja päätöksenteon avainpaikka, että silloin kun istunut alkaa ja siellä alkaa keskustelut hallituksen ja opposition välillä, niin silloin tämä todella alkaa. No, työmarkkina-asiat on varmasti yksi iso teema nyt syksyllä, niin palasit juuri Tukholmasta, jossa tapasit ruotsalaisen kollegasi, niin mitä tämmöisiä eväitä ja ajatuksia sieltä matkalta tuli ministerille? No, se oli erinomainen vierailu. Tämän kollega Perssonin lisäksi tavattiin työnantaja- ja työntekijäpuolen edustajia, ja ehkä se oli se keskeinen viesti, että siellä Ruotsissa tämä vientivetoinen palkkamalli toimii hyvin, ja siihen ollaan tyytyväisiä molemmin puolin pöytää, ja syy on varmaan se, että jos katsotaan se 25 vuoden historiaa, niin reaalipalkat ovat kehittyneet varsin hyvin, mutta sitten myöskin lakkoja on äärimmäisen vähän, eli siinä on sekä työnantaja että työntekijä kokenut järjestelmässä voittavansa. Olet tosiaan sanonut, että hallituksen tavoitteena on tuoda suomalainen työelämä samalle viivalle muiden Pohjoismaiden kanssa. Niin mitkä on ne semmoiset tärkeimmät uudistukset, joista Suomessa ehkä pitäisi ottaa mallia Ruotsista? No, kyllä esimerkiksi tämä paikallinen sopiminen on yksi asia, joka kävi ilmi, että Ruotsissa sitä tehdään hyvin laajasti, vaikka toki samalla idealla kuin meilläkin, että valtakunnallisten työehtosopimusten puitteissa. Ja sitten nämä työrauhakysymykset, niin ne on kyllä erittäin tärkeitä. Ruotsissa ei käytössä esimerkiksi poliittisia lakkoja tunneta. Ja myöskin tämmöiset mittavat tukilakot ovat heillä äärimmäisen harvinaisia. Eli kyllä täytyy muistaa, että paitsi että Ruotsi on Suomelle tärkeä kumppani, se on myöskin meidän keskeinen kilpailijamaa. Ja on paljon yrityksiä, jotka miettivät, että sijoittavatko hommia toimintaan myös Suomeen tai Ruotsiin, niin siinä kilpailussa meidän pitää pärjätä. Ja kyllä niitä uudistuksia on silloin järkevää tehdä, mitä Ruotsissa on yleisesti hyväksytty. No, Suomessa AY-liike, hehän ei tunnetusti hyväksy näitä toimia. Ja sieltä on tullut aika kovaakin viestiä, että hallitus kurittaa duunaria ja kaavailut uudistukset vie Suomea kauemmaksi Pohjoismaista. Ja Teollisuusliitto jo totesi, että hallituksen kompassi osoittaa pikemminkin itään, niin tässähän ihan, että ketä tässä nyt oikein pitää uskoa, kun tämmöisiä viestejä tulee? No, tässä on ehkä se tärkeä ymmärtää, että minkä takia näitä uudistuksia tehdään. Eli kun Suomen valtio velkaantuu nyt 10 miljardin vuositasolla ja meillä on pakko tätä taloutta tasapainottaa, niin kolmannes tästä koko talouden tasapainosta perustuu siihen, että meillä työllisyys nousee 100 000:lla ja sitä ei voida saavuttaa muuta kuin niin, että sekä työn tekeminen Suomessa kannattaa nykyistä paremmin, sekä työsuhteessa sosiaaliturvaan että kokoaikatyö suhteessa osa-aikatyöhön, ja myös niin, että työn teettäminen kannattaa Suomessa paremmin, eli että me saamme myös työnantajariskiä hieman kohtuullistettua, erityisesti pienten työnantajien osalta. Niin tämä on ikään kuin se iso maali, ja ne, mitä sitten ovat nämä yksittäiset lakimuutokset, niin ne ovat vain keinoja sen maalin saavuttamiseksi. Mutta mitä vastaat tähän väitteeseen, että Suomen työmarkkinoita viedään ikään kuin tämmöisen villin idän suuntaan, että onko sillä mitään pohjaa tämmöisellä väitteellä? Ei mielestäni kyllä ole, koska nämä kaikki meidän keskeiset uudistukset ovat sellaisia, jotka Ruotsissa ovat voimassa, ja riippumatta minkä välinen hallitus siellä on, niin niitä ei ole vuosikausiin muutettu. Eli esimerkiksi nyt tämä vientivetoinen palkkamalli, se on Ruotsissa toiminut yli 25 vuotta, eikä kellään täytyy olla halua lähteä sitä muuttamaan. Näitä työlainsäädännön uudistuksia neuvotellaan kolmikantassa työryhmässä ja nyt tiettävästi onko nämä ryhmät vielä kokoontunut? Kyllä, siis työrauhatyöryhmä ja paikallisen sopimisen työryhmä ovat jo olleet käynnissä oikeastaan hallituksen alusta asti. Kyllä, joo. No, AY-liike nyt sitten kovasti arvostelee hallitusta ja väittää, että hallitus ei kuuntele työntekijöitä, niin
Onko niillä ryhmillä sitä todellista vaikutusvaltaa? Kyllä niillä työryhmillä on ilman muuta vaikutusvaltaa, mutta toki tässä täytyy muistaa se ero, että mikä on tämän hallituksen ja esimerkiksi edellishallituksen väleen. Tässä on se ero, että kun me, kuten sanoin, niin meillä on taloudellisesti välttämätöntä tehdä näitä uudistuksia, niin me ei voida ajatella niin, että jos joku osapuoli siellä kolmikanssa sanoo, että tämä ei käy meidän lainkaan, niin et siihen asian käsittely loppuisi, niin kuin aikaisemmin on ehkä ajateltu. Näin me ei voida ajatella, vaan me viedään eteenpäin, mutta se hallitusohjelman kirjaus on pohjana, ja jos siellä työryhmästä löytyy yhteinen näkemys, miten se voidaan jollakin toisella tavalla se sama tavoite saavuttaa, niin ollaan sanottu, me ollaan herkällä korvalla kuullaan sitä, eli ja kyllä niissä on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa, koska myöskin ne pitää yksityiskohtaisesti siellä työryhmässä määritellä, miten vaikka joku tukilakon suhteisuus rajataan. Ja siihen pystytään sitten vaikuttamaan, että missä se raja menee. Se vaikuttaa tietysti myös siihen, että minkälaisia tukilakkoja voidaan jatkossa järjestää. Mm. Eli toisin sanoen hallitus on sitoutunut siihen, että nämä uudistukset viedään läpi, vaikka kolmikannassa ei päästä sopimaan. Kyllä, koska hallitus on sitoutunut tähän Suomen talouden tasapainottamiseen ja tämä on keskeinen osa sitä. Eli siihen olemme kyllä sitoutuneet, mutta jos ikään kuin tulee parempia keinoja ja ehdotuksia, mitä samaan tavoitteeseen voidaan päästä, niin toki niitä otetaan vastaan. Ja sikäli toivon, että sieltä löydetään yhteisiä näkemyksiä edes osittain näihin asioihin, koska se tietysti tuo myös kestävyyttä tähän lainsäädäntöön. Eli se on tietysti tavoitteena, kuten Ruotsissakin ollut, että vaikka sitten hallitus vaihtuisi toiseksi vähän toisen väliseksi, niin ei kuitenkaan lähdetä jatkuvasti näitä sitten uudistamaan, vaan voidaan luottaa siihen, että nyt tehdään kestäviä ja pitkäaikaisia ratkaisuja. Monet ammattiliitot on nyt nostanut järjestöllistä valmiutta ja aika kovia kiuhkauksia tullut ja väläytetty jopa yleislakkoon. Niin mitä ministerin ajattelet tämmöisestä puheesta? No mä toivon, että tässä tosiaan ymmärretään, että miksi me näitä tehdään ja että meillä on halu tehdä näitä mahdollisimman rakentavalla yhteistyöllä. Ja omalta osaltani yritän tätä vuoropuhelua edistää niin paljon kuin mahdollista. Olen käynyt kaikkien keskusjärjestöjen hallituksissa kertomassa näistä uudistuksista, tavannut useita ammattiliittojen puheenjohtajia pienemmällä kokoonpanolla, ja tätä tehdään ihan jatkuvasti, ja haluan kuulla myös sitä viestiä, joka heiltä tulee, mutta samalla korostan sitä, että meillä on tämä suunta on valittu, ja sillä mennään eteenpäin, mutta olemme siinä, että millä tavalla edetään, niin siinä ollaan kyllä valmiita kuuntelemaan. Jos työmarkkinoille nyt tulee tämmöistä tosi paljon levottomuutta ja lakkoja, niin mitä se tarkoittaa yrityksillä ja taloudelle? No ei nyt olla vielä siinä tilanteessa, niin en lähde sitä ennakoimaan. Itse pidän, että nämä muutokset eivät ole niin dramaattisia, että toivon, että tässä päästään rauhallisesti eteenpäin. Ja itse asiassa olen hyvin tyytyväinen siihen, että kun tuon Ruotsin vierailun jälkeen ehdotin, että pidetään marraskuussa seminaari, jossa käsitellään nimenomaan tätä Suomen mallia tähän vientivetoisiin palkkaratkaisuihin, niin tämä on saanut erityisesti AY-puolelta kiitoksia siitä, että tällainen keskustelu tullaan järjestämään ja haetaan sopimukseista ratkaisua tähän hallitusohjelman kirjauksen rinnalle. Et me näen sen niin kuin hyvällä merkkinä, että keskusteluyhteys on olemassa ja yritetään sitten keskustelemalla näitä asioita viedä eteenpäin. No onko kokoomusministerillä ihan semmoinen varma olo siitä, että myös hallituskumppanit vielä pitää kiinni näistä uudistuksista, sitten jos tämmöistä levottomuutta tulee? Kyllä uskon siihen vahvasti, että meidän hallituskumppanit ovat erittäin vahvasti sitoutuneet hallitusohjelmaan. Se on ollut itse asiassa koko ajan tämän kesänkin aikaan. Se liima on ollut nimenomaan se, että halutaan päästä sitä hallitusohjelmaa toteuttamaan. Ja kun katsoo esimerkiksi, mitä valtiovarainministeri Purra on sanonut, niin hän on ollut kyllä erittäin selkeä viesti siitä, että tämä Suomen talous täytyy laittaa nyt kuntoon, jotta hyvinvointiyhteiskunta pelastetaan. No, teillä on kyllä paljon työtä nyt edessä. Ja katsojille muuten tiedoksi, että Arto Satonen shakkimestari, niin pitää ihan kysyä, että onko nyt ministeriaikana ollut aikaa pelata shakkiin? No, valitettavan vähän, mutta kyllä yhden kesäviikonlopun, kun olin lomalla, niin pystyi Seinäjoella joukkojen pikasakin SM-kilpailuissa pelaamaan, ja itse asiassa menikin vielä varsin hyvin, että shakki on sillä tavalla hyvä peli, että kun sitä pelaa, niin kaikki työasiat unohtuu, koska on pakko keskittyä vain siihen pelaamiseen tai muuten häviää varmasti. Kyllä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia.